Noinikkaasti. Ensimmäiset hitit otettu polviin. Ettei ihan hirveesti revitä vaatteita. Tää melkoista lätäkkää. Bogi, kuten reittikuvauksessa sanotaan, että tää alku varsinkin, niin kuin nää yleensä on, kun alhaalta lähdetään kuivempaa asti tuolla ylhäällä. Aivan uskomattoman turpeesta pehmeitä, siinä upposi jalka monet kerrat niin kuin melkein nilkkaan asti tuohon suohon. Nyt vähän helpotti. Vähän. Todella turpeesta ja pehmeitä ja märkää toi alkupolku ja pientä nousua koko ajan. Että kyllä tää ihan voimille ottaa, varsinkin tällä kunnolla. Se on tässä ehkä muutaman kerran tullut todettua tällä reissulla ja tällä kävelypatikoinnillakin. Mutta hyvät maisemat avautuu jo tässä vaiheessa. Siellä on Manner-Skotlantia ja Arranin saari on mun mielestä tuolla. Näkyy utusena noin korkeimmat huiput ja sitten tuolla Campbelltown, toi niinku Mull of Kintyre niemimaa ja siellä se Gian saari on tossa välissä, tommonen pieni suikale. Oikeasti. Ja kyllä tässä edelleen vaan hyvin tämmönen turpeisen tuntunen kävely jatkuu. Otetaan tosta. Ai kerta kaikki. Se oli tyylikäs. Onneksi sain sen videolle. Ei mennä hukkaan. Nyt semmonen perus, että vähän jalka uppoa ei tunnu kyllä missään. Että tää on niinku... Se pitää jalka upota sinne silleen, että sukka vähän kastoo. Niin silloin tietää ollensa juralla valtamassa. No niin, nyt vähän kuivempaa. Kiitos. Upeata. Tultiin tämmösen järven rantaan ja tästä lähtee sitten tämmönen puro, joka on ilmeisesti sama joka siellä ihan alkupäässä. Pariskunnan kommenteista sain kyllä vähän rohkaisua, että pitäisi olla semmonen ok polku huipulle, ettei tarvitse skriitä, tai mikä onkaan sit suomeksi sellaista kivikkoa, mikä vähän sit vielä valuu ja antaa periksi. Sitä on kyllä tosi haastava mennä, mutta ilmeisesti toi korkein huippu olisi sit vähän parempi, mutta sehän nähdään.
Nyt on polku kyllä todella miellyttävä. Pikkusen noustaa koko ajan korkeammalle. Mennään järven oikeata reunaa. Mä oon 3 tuntia kävellyt. Toki aika hitaasti kuvaillut. Ja nyt äsken oli suht tiukkaa nousua vielä ennen viimeistä nousua. Kyllä tässä semmonen 4 tuntia varmaan menee ennen kuin meikäläinen tuolla huipulla. Mutta toisaalta se arviokin oli, että 7-8 tuntia hyvä varata. Aikaahan on. Mutta onko voimia? On niitäkin. Tää on sen verran pehmeitä, että vielä ei ainakaan mitään ongelmaa. Alastulo tietysti on sitten se, mikä jänskettää, että millä tavalla alkaa polvi reistaamaan. Mutta mennään varovasti ja rauhallisesti. Jes, huipulla. Ei valitettavasti. Se olisi vielä jonnekin tonne pitänyt osata löytää. Ja multa nyt vähän loppu usko, kun täällä ei oikein ole mitään polkuja eikä sellaisia selkeitä merkkejä, että mistä tonne mentäisi. Ja toi on sen verran jyrkkä ja kivikkoinen, että ei tosta voi niinku vaan lähteä ylös menemään. Ja vaikka voisikin jostain kohtaa, niin mun taidoilla ja voimilla ja kaikella, niin en ota sitä riskiä. Mä myönnän tappioni, mutta upeita maisemia ja hieno kävely tää on ollut siitä huolimatta. Ja niin kuin sanoin, niin kyllä nämä maisemat on aika upeita tästä melkein huipultakin. Tuossa näkyy niin kuin Juran sit pohjoispuolta, mitä ei yleensä tuu katseltua. Horisontti on vähän tommoista utusta, että siellä ei hirveästi näy sit muuta. Mullinsaari saattaisi ehkä näkyä, mutta nyt ei. Manner Skotlantia sitten tuolla kyllä vähän. Ja vieressä on sitten toi yksi näistä Jurovuorista, minkä myöskin skippasin, mutta
ymmärrykseni mukaan sen kiipeäminen olisi ollut kanssa aika haastavaa. Siitä vierestä sitten tuolta kävellään takaisin tonne rantaan. Polvi kiittää. Huhhuh. Kyllä se nyt oli niin, että Jura voitti mut, tai Juran vuoret voitti. Ei nyt yllätä sinänsä. Mutta tavoite oli mennä tonne keskimmäisen vuoren päälle, mutta usko ja voimat ja kaikki vähän loppu sitten. Siellä on aika lähellä huippua kuitenkin, että olen siitä ihan tyytyväinen, että pääsi korkealle ja olihan ne hienot maisemat sieltäkin. Ei sinänsä voi olla kyllä pettynyt tähän päivään. Se nyt olisi ollut vaan kiva bonus päästä Juran korkeimpaan kohtaan, mutta on tämä nyt aika huikeeta ilman sitäkin. Huippukeli ja koko päivän on noin vuoret ollut niin kuin vapaana pilvestä, että ei ollut pilveä sinne päällä ollenkaan huomannut. Aurinko on paistanut ja ollut sopiva lämpötila, ei liian kuuma, mutta hyvä ollut mennä. Vielä ei ole ihan perillä, tästä on vielä 3 varttia ehkä autolle. Semmoista mukavan turpeesta ja märkää maastoa, että se pitäisi vielä jaksaa, mutta näihin tunnelmiin. Morjens. Sen verran vielä sanottava kyllä, että ei ollenkaan haittaa se, ettei tonne huipulle päässyt. Tavallaan se on aika sivuseikka. Tää oli huikea kävely. Aivan mahtava tää keli. Tää rauha. Tää tyhjyys. Noin vuoret. Tää on varmaan se kohta, missä mulla upposi jalka tullessa. Niin äsken tuli pieni luiskahus tuossa yllä kivellä, niin kädellä piti ottaa vähän vastaan. Ja housutkin otti vähän osumaan, mutta kengät nyt tietysti ottanut tässä koko matkan.
Heippa, Juran vuoret. Auto näkyy. Ja vieläpä suhteellisen lähellä. Pahin dippaus tuli vielä tossa melkein niinku viimeisellä lätäkön kohdalla, kun katoin, että siitä ei niinku pääse mistään. Ja sit näytti, että siinä on veden alla kivi. No, se ei ollut kivi. Se oli jotain kasvillisuutta, mikä vähän näytti kiveltä. Se upposi sit nilkkaa myötä. Mutta ei sen syvemmälle. Positiivista siinä mielessä. Parkkipaikka tyhjä. Voin poolon jäljellä. Huhhuh.